Hyvä, täyttää loppuun asti 5 sekkaa! Mennään! Mä oon Eevi Teittinen, 29 vuotta. Asun tällä hetkellä Turussa mun puolison Teemu Pakkaleen ja meidän koiran Lolan kanssa. Teemulla on jäätelö ja Lolalla on porkkana. Mä en ainakaan uskalla ottaa sitä porkkanaa siltä pois, koska se puree mua. Mä oon blokkaaja sekä hyvinvointivalmentaja ja tällä hetkellä mä opiskelen life coachiksi. Elämä on muuttunut oikeastaan aika paljon siitä, kun itse kilpaurheili. Se oli oma elämänvaihe ja se oli siihen hetkeen se, mitä mä halusin tehdä, mutta se ei ole, mitä mä enää haluaisin tehdä. Kun me oikeasti pysähdytään ton äärelle, mitä me ollaan ja lähdetään kehittää sitä sisäistä hyvinvointia. Joo, siellä mä haluan vaikuttaa, koska siellä mä oon ihmisen oikean niin kuin hyvinvoinnin juurien äärellä. Mitä sä teet? Mä teen smoothie bowlit. Saat päättää, tehdäänkö vihreä vai tehdäänkö marja. Mitäpä veikkaat? No marja. Okei. Tuo life coachaus on opettanut tosi paljon semmoista läsnäoloa ja myös rauhallisuutta. Et kaverit sanonut sitä, että sä oot muuttunut viimeisen puolen vuoden aikana paljon. Kokosöljyä, munaprotskua, viherjauhetta, vettä, lehtikaalia, sitruunaa, inkivääriä, marjamiksi ja lakujauhe, suola, minttu. Ei oo muuten tän näköinen marjapouli sit ihan joka aamu. No sitä mä sanoin kans, että yleensä ei kyllä tehdä ton näköistä ehkä ihan arkisin. Että... Saisinko me jonkun oikean lusikan? Ei, meillä on pesus kaikki. Pambulusikka nyt saa kellata. Tähän on siis syy, minkä takia mä teen meidän aamupala. Teemu on tehnyt pari kertaa smoothien. Se on maistunut senkin mielestä niin hirveetä, että me ei ole huutu syödä sitä. Teemu tekee tosi usein meidän illallista. Tää on ihan ok. Genare! Mun oma treenaaminen on muuttunut tosi paljon siitä, kun harrasti fitnessä ja kilpaurheili. Et silloin se oli tosi tarkkaa tavallaan se, että minkä treenin sä teet tänään. Niin nyt se treenaaminen on mun mielestä tosi paljon monipuolistunut siitä aikaisemmasta. Ja se on tosi paljon vapaampaa. Ei voi höpöttää! Ei tarvi myöskään enää yltää johonkin niinku ennätyksiin. Se oli aina semmoinen tietty paine siinäkin. Mun mielestä on ihan parasta, että voi treenaa Teemun kanssa, koska sit saa ite niin paljon lisää motivaatiota ja se on myös älyttömän hyvä yhteistä aikaa. Mä en tiedä näkyykö tää, miten nää jalat tärisee. Nyt on vedetty kova. Tallukka, lähetäks kotiin? Ai niin. Hei. Joo. Koti. Joo.